good evening. Hyvää iltaa. Good evening, everybody. Hyvää iltaa kaikille. Thank you guys for the music. Thank you Kiitos very much. musiikista tosi paljon. Thank you for the play that we just saw. Kiitos tästä draamasta, joka nähtiin. I don't know if you ever imagined, we have imagination. Did you ever imagine the moment in which you will see Jesus? Oletteko te koskaan miettineet teidän mielikuvituksessa sitä hetkeä, kun me tullaan näkemään Jeesus? I want to talk to you about Jesus tonight. Haluan puhua teille tänään Jeesuksesta. I'm going to talk about the hands a little bit. Haluan puhua itse asiassa käsistä. The hands actually are very important to our body. Kädet on aika tärkeitä. We use them for many things. Me käytetään niitä monin asioihin. Right-handed, left-handed, we use them to write. On oikeakätisiä ja vasenkätisiä, me käytetään niitä kirjoittamiseen. I used my hands to write a little bit the ideas for this sermon. Käytin myös käsiäni kirjoittaakseni tätä saarnaa ylös. You can express with your hands. You can express power. Käsillä voi ilmaista voimaa. You can give directions if somebody asks you. Pystyt näyttämään suuntia. Good. I don't know. Good. Okay. And let me tell you, I'm married with an Italian girl. Mä oon naimisissa italialaisen naisen kanssa. I don't know if you have ever seen in YouTube a video of, an Italian guy teaching you what they do with the hands means. Oletteko te koskaan nähnyt YouTubesta jossain italialaisen tyypin näyttävän, että mitä kaikkia käsieleitä heillä on ja mitä ne tarkoittaa? Even without talking, you can say things with your hands. Sä pystyt sanomaan asioita käsilläsi ilman sanoja. You know what that means, right? Tiedättekö, mitä tämä tarkoittaa? But do you know what this means in Italian? Mitä tämä tarkoittaa italiaksi? Crazy is a little bit upper, it's like here. Crazy on korkeammalla. Hullu siis. In Italian, when you do this, it's because you are eating and with the mouth full of food, you don't talk. Okei, kun sä Italiassa teet noin, se tarkoittaa sitä, että sä oot syömässä ja ei saa puhua ruokasuussa. That means good, Että tasty. On hyvä. Ja ei voi sanoa, koska on ruokaa suussa. You're eating and you do like this, wow, it's good. Good food. Eli jos joku syö ja tekee noin, se tarkoittaa, että on tosi hyvää ruokaa. I've seen it so many times in the house of my family in Italy. Mä oon nähnyt tämän mun italialaisen perheen kotona tosi monta kertaa. Another thing you can do with your hands in Italy, if a lady sees a man that it's Italiassa, jos nainen näkee miehen, joka on tosi sitten hän näin. I mean, I'm not doing it in this side because I don't want to, mess with the mic. Ei voi tehdä mikkipuolella. But what happens when a man sees a woman that is also No, mutta mitä sitten, jos mies näkee naisen, joka on Well, it's the same thing. It's actually this. It's the same thing. Se tekee sen saman jutun. But depending how you do it, if you do like this, jos sen tekee näin, that's a sign that in some places in Italy, the mafia uses to say, I'm going to kill you. On mafian tapa sanoa, että mä tapan sut. In Spain, we do like this. Espanjassa tehtäisiin näin. But, I'm going to kill you. Mä tapan sut. You can mean so many things just using your hands. Käsillä voi näyttää ja tarkoittaa niin monia asioita. But if you can go with me to the Bible, let's read one Bible verse in Psalm 119, verse 73. Mennään Raamattuun ja luetaan psalmista 119, jae 73. If I try to imagine, at the beginning with God, Jesus, creating the world. Jos me mietitään, miten Jumala alussa loi tämän maailman. I don't know. I know that it's voice, but I see his hands too in creation. Se tehtiin äänellä, mä tiedän sen, mutta mä myös näen hänen kätensä luomassa. And when he formed, Adam and Eve, and I can imagine him, like a sculptor modeling, the body. Mä pystyn kuvittelemaan, miten hän muovasi Aadamia ja Eevaa, niin heidän kehoansa. And the way we can understand, at least in an earthly wording way,
In Psalms 119:73 says, "Your hands made me and formed me." Psalmi 119 jake 73 sanookin sen näin, että sinun kätesi ovat minut muovanneet. He imagined us in his mind and he created us with his hands. Voidaan kuvitella, että hän kuvitteli meidät ensin mielessänsä ja sen jälkeen hän teki meidät käsillänsä. So the hands of Jesus are creative hands. Jeesuksella on siis luovat kädet. I like the way this has been designed. Tykkään tästä lavan esille laitosta. Okay. Se koskee muhun nyt. Okay. I like the way this has been decorated. Tykkään tästä, miten tämä on aseteltu tänne. Creativity. Luovuutta. And I imagine God, Jesus, he has creativity in his mind. Ja ajattelen, että Jumalalla on luovuutta mielessänsä. But if we go a little farther in the Bible, we can find a different kind of hands in Jesus. Jos me mennään Raamatussa eteenpäin, voidaan löytää Jeesukselta toisenlaiset kädet. The birth of Jesus, he decided to burn in a humble house of artisans. Jeesuksen syntymä. Hän päätti syntyä tämmöiseen vaatimattomaan työläiskotiin. In the house of a carpenter. Puusepän kotiin. He worked with wood. Joka työskentelee siis puun kanssa. And at that time there was no this electric chainsaw, you know, cut. Ei ollut mitään moottorisahoja, jotka sahaa tälle. No, he used always, you know, an axe or a saw, you know, a manual saw. Piti käyttää niitä ihan käsikäyttöisiä työkaluja. Have you ever touched the hands of somebody that works a lot, strong with his hands? Ootko koskaan koskenut kenenkään sellaisen käsiin, joka työskentelee käsillänsä? I remember when I was a colporteur, I used to sell books. Silloin kun joskus aikaisemmin myin kirjoja ovelta ovelle. Was not my thing. Ei ollut oikein mun juttu. But I remember, you know, meeting people and, you know, shaking the hands. Silloin tapasin ihmisiä ja käteltiin. And the way you shake hands with somebody talks about the person. Ja se, miten sä kättelet, niin se kertoo ihmisestä jotain. So just shake my hands with strong, okay? Okei, voimakas kättely. And I do not, you know, it's like sometimes you're shaking hands with somebody that looks like death. Joskus sä kättelet jonkun kanssa, joka näyttää tai tuntuu ihan kuolleelta. It's not transmitting energy, it's not transmitting power, you know? Siitä ei siirry mitään voimaa tai... And if you can touch the hands of somebody that work a lot with his hands, you will see in these parts here calluses. Ja jos kosket jonkun sellaisen käsiä, joka on tehnyt paljon käsillään, sä näet känsiä siellä. Very hard hands. Ne on semmoiset kovat kädet. I remember my grandfather. Muistan isoisäni. He worked as a farmer. Hän oli maanviljelijä. Every time he grabbed my hand, it was like getting a stone. Joka kerta, kun hän otti mua kädestä, niin tuntui, kuin olisi pitänyt kiveä kädessä. The hands of Jesus were used to do heavy work. Jeesuksen kädet oli tehty kovaa työtä varten. I don't like, you know, these images that I see of Jesus, you know, like weak, skinny, that had no muscles in him. I see a different Jesus. Mä en ymmärrä, että miksi Jeesus kuvataan useasti semmoisena laiheliinina, jolla ei ole yhtään lihaksia ja on ihan heikko. I imagine a muscular man. I mean, he was used to do heavy work. Mä kuvittelen sellaisen ihmisen, joka oli tottunut tekemään kovaa työtä. Luke 2:20 says. Luukkaan 2. luku ja 20 sanoo. And the child is talking about the child, about Jesus. And the child grew and became strong. He was filled with wisdom, and the grace of God was with him. But the Bible is telling us that he grew and became strong. Se onkin jae 40. Lapsi kasvoi, vahvistui ja täyttyi viisaudella, ja Jumalan armo seurasi häntä. Eli Raamattu kertoo, että Jeesus kasvoi vahvaksi. The hands of Jesus, those strong hands. Jeesuksen kädet oli vahvat kädet. I remember sitting in the laps of my grandfather, the farmer.
Muistan istuneeni sen maanviljelijä-isoisäni sylissä. And he used to embrace me with his hands. Ja hän halasi mua käsillänsä. Oh, those strong hands. Ne vahvat kädet. They gave me security. Ne antoi mulle turvaa. I felt safe in those hands. Tuntui tosi turvalliselta niissä käsissä. Those are the hands of Jesus. Sellaiset on Jeesuksen kädet. But let's see another aspect of the hands of Jesus. Katsotaan vielä yksi uusi näkökulma Jeesuksen käsistä. When I was working in Barcelona as pastor, I spent 4 years in that city. Mä olin 4 vuotta Barcelonassa pastorina ja siinä aikana We were just married, my wife and me, and she was trying to find out what she wanted to do, what she wanted to study. mä ja mun vaimo oltiin vasta menty naimisiin ja hän yritti miettiä, että mitä hän haluaisi opiskella ja miksikä tulla isona. So one day she came and she told me, I want to study chiropractor or chiropractor. Yksi päivä hän sitten sanoi, että mä haluaisin opiskella kiropraktikoksi. I mean, don't ask me, do whatever you want. I mean, you can do whatever you want. Ei sun tarvitse kysyä multa, sä voit tehdä mitä sä haluat. So she studied massage. Joten hän alkoi sitten opiskella tätä hierontaa. I was her guinea pig. Ja mä olin sitten hänen testikappaleensa. And I remember every time she came back home, after learning some different massage. Aina kun hän tuli kotiin sen jälkeen, kun hän oli oppinut uusia tekniikoita, She told me, hey, I've learned, can I use you? hän tuli ja sanoi, että nyt mä oon oppinut jotain, voinko mä käyttää sua? Use me. Joo, anna vaan hierontaa. I remember, laying down on that massage table. Muistan maaneni siinä hierontapöydällä. After 3 seconds, 3 sekunnin jälkeen I was out. mä olin ihan pihalla. My wife used to tell me, you were snoring. Mun vaimoni sanoi, että mä kuorsaan. It was so relaxing. Se oli niin rentouttavaa. Yeah, I even remember, once that she told me, I'm gonna give you a massage in your feet. Kerran hän sanoi, että mä annan sulle jalkahieronnan. Have you ever got a massage in your feet? Onko teille koskaan annettu jalkahierontaa? No, it's heaven. Se on niinku taivas. I mean, you need to wash your feet first, but yeah, it's heaven. It just makes me really itchy. Sometimes it hurts a little bit Ticklish. because it's touching some things in your body, but it's so beautiful. Joskus se sattuu, mutta yleensä se on vaan ihanaa. And I remember that I started my ministry in Barcelona, and it was heavy on me. Ja kun mä aloitin pastorina, niin se tuntui tosi raskaalta. I used to be stressed. Ja mä olin tosi stressaantunut usein. I remember after the first year I had to go to the hospital because my heart was beating in a strange way. Ekana vuonna mun piti jopa mennä sairaalaan, koska mulla oli jotain rytmihäiriöitä. They do a scanner on me. Ne skannas, eli kuvas mut. And they say, what kind of work do you do? Ja kysyi, mitä sä teet työksesi? How do you explain? No miten ton nyt selittäisi? Pastor, what's that? Mä oon pastori. Mitä he tekee? En oikein tiedä. I work in a church, I work with people. Oh boy, men, they told me, men, take your job in a different way or you will die soon. Sanoin, että mä oon töissä kirkolla ja näen ihmisiä ja teen ihmisten kanssa töissä. He sanoivat, että sun pitää vaihtaa sun asenne sun työhön tai sä kuolet pian. But I remember that I arrived home, I was stressed, I was tense, and my wife used to tell me, go lay down, I'll give you a massage. Mä tuun kotiin ja mä oon tosi stressaantunut ja ihan jäykkänä ja vaimo sanoi, että nyt meet makaamaan, mä annan sulle hieronnan. My stress was gone. Ja stressi hävisi. Those are the hands of Jesus. Tollaset on Jeesuksen kädet. The hands of Jesus can remove the stress in your life. Jeesuksen kädet voi poistaa stressin elämästä. But there's another thing that I would like to share with you. Mutta on vielä yksi muukin asia, jonka haluan jakaa. Go to your Bibles, Matthew 14. Avataan Raamatusta Matteuksen 14. It's a very nice episode. I think you of course you know it. Te kyllä tiedätte sen varmasti. We will read from verse 22 and we will go on. Matteuksen 14 jakeesta 22 eteenpäin. But in that same chapter we find this miracle, Jesus feeding the 5,000. Samasta luvusta löytyy myös esimerkiksi se ihme, kun Jeesus ruokkii 5,000. So in Matthew 14 from verse 22, we find that immediately Jesus made the disciples get into the boat and go on ahead of him to the other side while he dismissed the crowd.
Matteuksen 14:22. Heti sen jälkeen Jeesus käski oppilaat veneeseen ja käski heidän mennä edeltä toiselle puolelle järveä. Hän huolehtisi väkijoukon matkaan. Just to have that clear in mind, I've been physically in the place where the people think this happened in Israel. Kuvitelkaa te, mä oon ollut siinä paikassa, missä ajatellaan, että tämä on tapahtunut. So you are in the Sea of Galilee, okay? Sä oot siellä Galilean järvellä. It's an oval. Se on semmoinen ovaalin muotoinen. So that happened in one side of the shorter area if you want to cross from one side to the other one. Tämä tapahtui niin kuin siellä rannalla, mistä oli kaikkein lyhyin matka sinne vastarannalle. So imagine Jesus is here, God gave food to 5,000. We know there were more people. And then he dismissed the disciples and he tells them, just cross from here to there with a boat. Jeesus oli siellä rannalla, oli just ruokkinut ne 5,000 tai tiedetään, että oli paljon enemmänkin siellä väkeä. Ja sitten hän sanoo opetuslapsille, että nyt vaan niin kuin menette tästä tätä lyhyintä reittiä vastarannalle veneen kanssa. So we find that Jesus, after dismissing the crowd and telling the disciples to go on the boat, he goes up in a mountainside to pray. Me tiedetään, että kun Jeesus lähetti opetuslapsensa menemään, niin sitten hän meni itse vuorelle rukoilemaan. So he spent a little bit of time praying here. Hän vietti aikaa tuolla vuorella rukoillen. The disciples are on the boat trying to reach the other side. Opetuslapset on sillä välin veneessä yrittäen mennä toiselle puolelle. And when he's done praying, ja kun hän on valmis rukouksensa kanssa, he says, okay, I'm gonna meet them. Niin hän ajattelee, että nyt mä menen ja tapaan ne opetuslapset. So, because he's Jesus, he has two options. Koska hän on Jeesus, niin hänellä on kaksi vaihtoehtoa. Okay, one option is going around the lake. Yksi vaihtoehto on mennä koko järven ympäri. And meet them in the other side. That will take him a lot of time to walk. It's a long walk. Ja nähdä opetuslapset toisella puolella, mutta toi olisi aika pitkä ja kauan kestävä matka. But he had another way. Mutta sitten se toinen vaihtoehto. I will walk on the water. Kävelenpä veden päällä. And I will meet them in the middle of the sea. Ja näen sitten heidät siellä keskellä järveä. So the Bible tells us that he's walking, and at that moment there's a storm in the Sea of Galilee. Raamattu kertoo, että kun Jeesus kävelee, niin opetuslapset on siellä keskellä myrskyä. They were kind of afraid of what was happening at that moment in the boat. Ja heitä siellä veneessä kyllä pelotti. And then all of a sudden they see somebody that is approaching them. Ja sitten yhtäkkiä he näkee jonkun, joka tulee heitä kohti. And the Bible says that they saw somebody walking and they were terrified. That's verse number 25. And they said, it is a ghost. Raamattu sanoo, että opetuslapset näki jonkun tulevan ja he kauhistui ja huusivat peloissaan, se on kummitus. And the Bible tells us that they cried out in fear. I mean, a ghost is coming to kill us. Raamattu sanoi, että he huusi siellä pelosta ja ajatteli, että tämä kummitus varmaan tappaa meidät. But Jesus, his voice is amazing. Mutta Jeesuksen ääni on ihmeellinen. Have you ever tried to communicate with somebody in the middle of a storm? Oletteko te koskaan koittanut puhua jollekin myrskyn keskellä? It's impossible to hear. On ihan mahdotonta kuulla. You need to be very close and scream. Sun pitää olla ihan tosi lähellä ja silti huutaa. But the voice of Jesus goes over the storm. Mutta Jeesuksen ääni kuuluu myrskyn yli. And Jesus in verse number 27 says, take courage, it is I, don't be afraid. Mutta jakeessa 27 Jeesus sanoo, ottakaa rauhallisesti, minä se olen, älkää pelätkö. And I like Peter. Peter is one of my favorite individuals in the Bible. Peter. Tykkään Pietarista, yksi mun lempparihahmoista Raamatusta. Maybe because I'm an Spaniard and I have blood in my veins. Ehkä koska mä oon Espanjasta ja mullakin kuohuu tollainen veri suonissani. Impulsive. Aika äkkipikainen. So we read that Peter, Peter is watching and he sees Jesus walking and he says to Jesus, if it is you, tell me to come to you on the water. Pietari, joka katsoo, niin sanoo, että Herra, jos se olet sinä, niin käske minun tulla luoksesi vettä pitkin. So now we're not talking about Jesus. We're talking about Peter walking on water. Nyt ei puhuta Jeesuksesta, vaan siitä, että Pietari kävelisi veden päällä. And it's very interesting because Jesus uses only one word.
Aika mielenkiintoista, että Jeesus käyttää vain yhtä sanaa. Jesus is not giving an explanation of the storm. Do not worry about the storm, do not worry about the waves. I'm here to help. No. Jesus says just one word. Jeesus ei sano, että ei tarvitse huolehtia tästä tuulesta tai näistä aaloista tai myrskystä ja mä autan sua tai niin edelleen. Ei, hän sanoo vain yhden sanan. Come. Tule. And I can see Peter, Peter at the edge of the boat. Mä voin kuvitella Pietarin siellä veneen reunalla. A boat that is being buffeted by the wind, by the waves. Se vene, joka se tuuli heiluttaa siellä aalloilla. And I imagine Peter just jumping. I'm not going to even think about it. I'm jumping. Mä kuvittelen, että Pietari ei enää mieti, vaan hyppää vaan. What would you have done? Mitä sä olisit tehnyt? But what is amazing is that Peter jumps out of the boat and walks on water. Mut mikä on ihan ihmeellistä on se, että kun Pietari hyppää sieltä veneestä, niin hän kävelee veden päällä. Verse number 30. Jae 30. The time that Peter focused on Jesus, he walked on water. Silloin kun Pietari keskittyi Jeesukseen, niin hän käveli veden päällä. But verse number 30 says, mutta sitten jae 30 sanoo, but when he saw the wind, mutta kun Pietari huomasi, miten kovaa järvellä tuuli, when he saw the storm more than Jesus, kun hän huomasi sen myrskyn paljon enemmän kuin keskittyi Jeesukseen, when he saw the problems in his life more than Jesus, kun hän keskittyi omiin ongelmiinsa Jeesuksesta enemmän, the Bible says he was afraid and beginning to sink, cried out, Lord, save me. Raamattu sanoo, että hän pelästyi ja alkoi upota ja huusi, Herra, pelasta minut. And I like verse number 31 because Jesus always listens to us. Tykkään jakeesta 31, koska se kertoo, miten Jeesus aina kuuntelee meitä. The Bible says immediately. Raamattu sanoo, että saman tien heti. Immediately Jesus reached out his hand and caught him. Ihan saman tien Jeesus ojensi kätensä ja otti Pietarista kiinni. How beautiful image. Tosi kaunis kuvaus. When your life is in trouble. Silloin kun sä oot ongelmissa elämässäsi. When your life is in danger. Silloin kun on vaaroja elämässä. Jesus is there. Niin Jeesus on siellä. Just cry to him. Vaan huuda hänen puoleensa. Those are the rescue hands of Jesus. Noi on ne Jeesuksen pelastavat kädet. But there's another thing. On vielä muutakin. You know, I used to play football. Maybe you won't believe me, but yes, I used to play football. Ette ehkä usko, mutta mä olin jalkapallon pelaaja kerran kauan sitten. I swallowed the ball. Ja sitten mä nielasin sen pallon. I don't play football, but I carry the ball with me. Mä en enää pelaa, mutta mä kannan sitä mukanani. Yeah, no, I'm trying. Yritän kyllä. I used to play a lot I love football. Rakastin jalkapalloa ja pelasin paljon. And, I was playing in a game. It was indoor game, soccer or football indoor game. Pelasin semmoista sisäjalkapalloa. 4 people and the goalkeeper. 4 pelaajaa ja maalivahti. And I remember, you know, when you take the picture of a moment in your brain and it remains there. On sellaisia hetkiä, kun joku hetki säilyy mielessä kuin kuva. They passed me the ball and I saw the goalkeeper and I was gonna hit the ball so hard that if the goalkeeper was trying to stop it, I was gonna put the ball and the goalkeeper inside the net. He meni mun ohi sen pallon kanssa ja mä näin maalivahdin ja ajattelin, että mä potkasin sitä palloa niin kovaa, että sekä pallo että maalivahti menee maaliin. So I got into, this happening in maybe 1 or 2 seconds. I got in position. Ihan muutamassa pienessä hetkessä niin mä olin valmiina asennossa. To hit the ball strong. Jotta voin potkasta. Oh man, but a guy from the other team. Mutta vastustaja joukkueen pelaaja came flying. Tuli siihen. And he got me in my knee, my left knee. Ja törmäsi mun jalkaan tuohon vasempaan polveen. I could hear. Kuulin semmoisen räksähdyksen. I was
down on the ground and I was thinking he just broke my leg. Mä makaan siellä maassa ja ajattelin, että nyt hän rikkoi mun jalkani. That was the first thought that crossed my mind. Se oli ensimmäinen ajatus, joka mun mieleen tuli. The second, Toinen. I have a game in 8 days and I'm gonna miss it. Oli, että mulla on peli 8 päivän päästä ja mä joudun nyt jättää sen väliin. Youth. I wanted to play that game, you know, my knee, it's okay, but I want to play the game, you know. Mä todellakin halusin pelata sen pelin. In approximately 1 minute, Jossain noin minuutissa the ball went to my knee. It was like this. se pallo olikin mun polvessa, koska polvesta tuli tosi iso. I couldn't even walk. Enkä mä pystynyt enää kävelemään. And I talking with one of my friends, he said, you know, I know a physiotherapist, he's very good with his hands. Yksi mun ystävä sanoi, että mä tunnen fysioterapeutin, joka on käsistään hyvä. He uses these 2 fingers. Hän käyttää 2 peukaloansa. They call him the pliers. Pliers, you know, the metal thing to grab. Mikä se on? Okei, kutsu häntä pihdeiksi. They call him the pliers. I said, oh my goodness. What kind of guy is that? No? Apua, millaisen tyypin luo mä oon menossa. But I make an appointment and 2 days later I was there. Ja sain ajan, 2 päivää myöhemmin menin sinne. So I arrived and he looks at me. I already explained that I had a problem in my knee. Hän katsoi mua, ei tarvinnut kauheasti selittää, että on polviongelma. And he said, clothes off. Ja hän sanoi, vaatteet pois. I was 16 years old. Mä olin 16. What are you talking about? Mitä ihmettä? You know, right now, today, I mean, they say clothes off and you take the clothes off. But at that time I said, are you kidding me? Nykyään, jos jo multa sanotaan vaatteet pois, niin mä otan ne pois, mutta silloin mä olin epävarma ja sanoin, että ei vitsi. What kind of massage I'm gonna get into? Minkälaista hierontaa tää on? So no, why? I mean, my problem is in the knee. Why should I take my clothes off? Mä sanoin, että ei kun mun ongelma on polvessa, miksi ihmeessä pitäisi ottaa vaatteet pois? Clothes off. Mutta hän vaan sanoi, että vaatteet pois. I don't want to. Miksi? Are you the physiotherapist or is me? Onko sä se fysioterapeutti vai onko minä? I said, it's you. Mä sanoin, että kyllä se oot sinä. And clothes off. No ota sitten ne vaatteet pois. Okay, so finally I removed almost everything. Lopulta otin melkein kaikki vaatteeni pois. He put me on that bed. Hän pisti mut semmoiselle sängylle. Do you remember where my problem was? Muistatteko te, mikä se mun ongelmani oli? In the knee. Polvi. Okay, he didn't go to the knee. Hän ei koskenutkaan sitä He polvea. went to my ankles Hän meni mun nilkalle. with 2 terrible fingers. Ja 2 ihan kauhealla sormella He pushed with his fingers trying to find out if the problem was gone that way, you know? hän yritti selvittää, että jos se ongelma on mennyt sinne nilkkaan asti. I understand when you see those comic books and they write, you know, these stars and instead of putting bad words, they put signs and those things. Tiedätte, miten niin kuin sarjakuvakirjoissa laitetaan vain jotain tähtiä ja merkkejä silloin, kun tekisi mieli sanoa pahasti? I start screaming. Mä aloin huutaa. And I saw in that man a smile, you know? Ja mä näin, että se mies vaan hymyilee. And he kept on pushing. I said, "You're killing me." I said, "No, it's okay, it's okay." Se vaan painaa lisää. Mä sanoin, sä tapat mut. Ja se on, että ei mitään hätää. You know when you start sweating because you think you're gonna pass out? Ja sitten se alkaa se kylmä hiki ja sä ajattelet, että kohta sä pyörryt. Why are you doing that? No, let me do. And miksi sä teet tän? You had a problem in your ankle probably 6 months ago. I said, yes, but that was 6 months ago. Ja sitten hän sanoi, että sulla oli joku nilkkaongelma 6 kuukautta sitten luultavasti. No niin oli, mutta se oli 6 kuukautta sitten. It's my knee. Nyt mulla on polviongelma. It's okay. So when he killed my ankles, ensin hän tappoi mun nilkan. He went to my cuff. Sitten hän meni mun pohkeisiin. Oh my. Those 2 fingers. Noin 2 sormea. I didn't know what to say. I didn't know what to do. I thought, just kill me. Mulla ei ollut enää mitään sanoa. Mä vaan ajattelin, että nyt voit tappaa mut. Who cares? Ei ole enää mitään väliä. I'm not gonna be able to walk anyway. En mä enää kuitenkaan pysty kävelemään koskaan. He destroyed my calves. No sit kun hän tuhosi mun pohkeet. But he said to me, you know, you had a problem maybe 1 year ago. Yes. Hän sanoi, että sulla oli ehkä pohjaongelma joskus vuosi sitten. No niin oli. I had a problem in my calf, but it's my knee. But nyt ei ole siitä kyse.
he tried to fix a little bit, the problem I had in my calves. They went to my back. Sitten kun oli nuo pohkeet käsitelty, niin hän meni mun selkään. He went to my back. He put these two fingers, around, both sides of my spine. Ja hän laittoi ne 2 sormeensa mun selkärangan molemmin puolin. I can tell you, I still remember that experience like if it was yesterday. Mä muistan sen edelleen, kun se olisi ollut eilen. And when I had no more strength to scream and not even to sweat, sitten kun mulla ei ollut enää yhtään ääntä huutaa tai hikkipisaraa vuodattaa, he went to my knee sitten hän meni polveen. with those two fingers. Noitten 2 sormen kanssa. The pliers. Ne pihdit. And the truth is, after 8 days, I was able to play the game. Totuus on, että 8 päivän päästä mä pystyn pelaamaan siinä pelissä. And those are the hands of Jesus. Tollaset on Jeesuksen kädet. Healing hands. Parantavat kädet. I don't know if you were hurt when you were younger or if you're being hurt right now, but I know that those hands, sooner or later, they have the possibility to take you and heal you. En tiedä, että oletko joskus nuorempana tullut satutetuksi vai sattuuko sua just nyt, mutta tiedän, että Jeesuksen kädet, niillä on mahdollisuus parantaa sut. There's one last thing that I would like to share with you. Vielä yksi viimeinen asia. My man, when I was a kid, he told me that he used to ask me one question. Who was it? My mom. Silloin kun äiti kertoi, että kun olin lapsi, niin kysyin häneltä yhtä kysymystä. If you have kids or if you will have kids, there's one. I asked this question many times. Do you love me? Mäkin kysyn tätä mun lapsiltani. Rakastatko minua? Everybody needs love. Kaikki tarvitsee rakkautta. I remember in my house with my daughters. Do you love me? Yes, I love you so much. Sanon sitä lapsillenikin, että rakastatko mua? Joo, mä rakastan sua niin paljon. My mom used to ask me, do you love me? Äiti kysyi multa, että rakastanko minua. When I was 4 or 5 years, I don't remember. She told me this story. Mä en muista tätä, mutta mä olin joku 4-5-vuotias. I was 4 or 5 years of age. Joku semmoinen pikkupoika. Do you love me? Yes, I love you. Rakastatko mua? Joo. It came a second question. Sitten tuli toinen kysymys. And the second question is more dangerous. Ja se onkin vaarallisempi. Can you imagine the question? Voitko keksiä, mikä se on? How much do you love me? Kuinka paljon sä rakastat mua? How can you measure love? Miten rakkautta voi mitata? But in my brain, when I was 4 or 5 years of age, how much do you love me? Oh boy, how can I say? Silloin kun mä olin joku 4-5-vuotias, niin mä mietin, että mitä tähän nyt voi sanoa. And my mom told me that I told her, I respond to her, I love you 2002. Äiti sanoi, että mä vastasin, että mä rakastan sua 2002. Well, 2021 is been a bit that I don't love my mom. 2021 on niin paljon, että mä en edes rakasta mun äitiä. I love her so much. Rakastan kyllä niinkin paljon. But the fact is, for me that number was a huge number. I love you 2002. Mulle se oli ihan hirveän iso numero. Mä rakastan sua 2002. But there was something in my brain that was looking at the name or was listening that number. It was not enough. Mutta jotain siinä nyt näytti siltä, että tämä numero ei ollut ehkä riittävästi. And my mom explained me that I told her, to try to answer how much do you love me, I said I love you like this. Äiti sanoi, että sitten sen jälkeen yritin esittää sitä niin, että levitin käteni näin paljon. I love you like this. Mä rakastan sua näin paljon. From this finger in my right hand to this finger in my left hand, everything I can embrace. I love you like this. Sormenpäästä sormenpäähän niin paljon kuin pystyn niin kuin levittämään, näin paljon mä rakastan sua. And if I stay a little longer like this, what's the image that you get? Jos mä pysyn tässä asennossa pitempään, niin minkä kuvan te näette? How can you measure love? Miten rakkauden voi mitata? There's no greater love than to give your life for those you love. Ei ole isompaa rakkautta kuin antaa elämäsi rakastamisi puolesta. And for me, these are the hands of Jesus. Ja mulle nämä on Jeesuksen kädet. The hands that were pierced, crucified for you. Ne kädet, jotka oli ristiinnaulittu sun puolesta. And for me. Ja mun puolesta. And my challenge for you tonight. Ja mun haaste teille tänään share these hands on, että jakakaa näitä käsiä with everybody. Kaikkien kanssa. So they can meet this great Savior that we have.
jotta kaikki voi tavata sen upean pelastajan, joka meillä on. And they can enjoy his love. Ja he voi nauttia hänen rakkaudestaan. God bless you. Jumalan siunausta. Amen. We pray. Rukoillaan. Let's pray. Dear Heavenly Father, thank you so much Taivallinen Isä, kiitos niin paljon for your creativity, the way you produce us, sun luovuudesta ja miten sä olet tehnyt meidät. for those strong hands that you show us in the Bible Noista vahvoista käsistä, jotka näytät meille Raamatussa, that can take us to safety, jotka voi viedä meidät turvaan. for those hands that can remove the stress that we have in our lives, Niistä käsistä, jotka voi poistaa sen stressin, mikä meillä on elämässä. for those hands that can rescue us when we are in danger, Niistä käsistä, jotka voi pelastaa meidät, kun ollaan vaarassa. for those hands that can heal our soul, Niistä käsistä, jotka voi pelastaa meidän sielun. and for those hands Ja niistä käsistä, that show us jotka love, näyttää meille rakkauden. your great love. Sun mahtavan rakkauden. Help us to remember every day. Auta meitä muistamaan joka päivä, Die for us in the cross. että sä oot kuollut meidän puolesta ristillä. That's the way you show how much you love us. Ja sillä tavalla sä näytät, kuinka paljon sä rakastat meitä. In Jesus' name I pray. Jeesuksen nimessä. Amen. Aamen.